tänne pyydetty? Ei me tänne kuule itse tultu. Kyllä se oli Ruotsin kruunu kun toi. Ja mitä valittamista sulla on? Jälkeen pääsiä tähän pitää ihan tuppasi. Ja vielä minun naapuriksi. Olkoon miten vaan, mutta tämä aita kuuluu tähän. Ei kun tähän. Tuommoinen aita ei kyllä kauan pitele. Jähän lamaa sen kerran. Ai, jähän no, lamaa. Kuka on tuolta pois? Saatana päin. Jumala, lauta keskit tuolle nyt kohdallu aita, niin kuin tämä saa tätä kepiä. Mä luuletko näet, että minä tuommoista keppiä pelekkään? Sitä ei tarvii luulla, kun se on nähty. Viime kun ei tulla piikkaat avuksi. Tuo vastaan ei ketään tarvitse avuksi. Laita! Ja voi minä ne kultaakin, jos en uskalla miehtä vastaan tapella! Jossa! Että aitaa tehdään! Ja olet teet talkoona! Isännät koettaa, että kummalla mahdot aidaksi!